Me olemme nyt Helsingin korkeimman kohdan Malminkartanon täyttömään juurella. Nuo portaat, jotka vievät huipulle, ovat todellinen käsite urheilijoiden ja kuntoilijoiden keskuudessa, vaikka haaste on hirmuinen, 426 askelmaa. Me näemme kohta, kuinka nopeasti todellinen huippu selvittää tämän porrashelvetin, kun maailmanmestari Morten Boström tekee meille ennätyskokeensa. No Morten, onko kondis kondiksessa? Joo, kyllä kunto on hyvä, mutta eihän portaat ihan jokapäiväinen este ole, eli lähdetään katsomaan, miten menee. Okei. Paikoilla. Tuntui kyllä semmoista pakottavaa tunnetta, tuntui selässäkin, mikä on semmoinen, käsiin saa joskus juoksee kovaa tuntua, mutta nyt sain jalkojen lisäksi, käsien lisäksi myös selkään, niin se oli uusi tunne. Ja mun mielestä on semmoinen, mikä ihan sama mikä sun urheilulaji on, niin jokaisen urheilijan pitää silloin tällöin käydä hakea happoja, niin kuin tosta saa. Siinä vaiheessa, kun alkaa loimeen, niin ei oikein löydy frekvenssiä. Hetken aikaa kestää ennen kuin saa yhtään sanaa suusta. Mutta täältä näyttää Helsingin huipulla. Kannattaa tulla kokeilemaan. Aiotko tulla rikkomaan ton minuutin haamurajan? Kyllä vähän jäi hampaankoloon, eli joutuu ehkä vähän reenaamaan, että meni talle sen haamurajan. Sano joku vinkki, miten niin kuin kuntoilija kannattaisi näitä hyödyntää? No ei varmaan kannata niin kuin mä, että lähdettiin heti täysiä päälle, vaan ehkä kannattaa ensin koittaa rakentaa semmoista kuntoa, millä sitten joskus pystyy ennätyskokeilua tekemään. Että jos pyrkii ensimmäisen kerran kolme kertaa menee semmoista reipasta vauhtia ja sitten aina yksi kerta lisää joka kerta, kun tulee tänne treenaamaan, niin